Elikkä moi! Tää on mun eka video ja tässä ekassa videossa mä annan niille, joilla on marsuja tai kaneja, ihan jompia kumpia, marsuja tai kaneja, niin annan niille vinkkejä. Mulla itsellä oli marsu, mutta mulla ei koskaan ollut kania. Mutta monella kaverilla on kani, joten mä tiedän, että niillä on aika lailla samanlainen ruokavalio kanssa. Mutta tässä on mun marsun vanha ruokakippo. Se marsu kuoli, kun mä olin jotain 6 vuotta. Ja tää on tällainen, että marsulle ei kannata kuvaa ihan semmonen 5 sentin korko, että muuten ne ei ylety syömään. Ei koki ihan kuppi. Ja marsun ravintohan tietenkin se on ihan helppo, että tietenkin sitä niin pellettejä. Meillä ei ole enää niitä, koska se kuoli niin kauan sitten. Eikä meillä ole kuivaheinää, mutta semmosia ruskeita pellettejä ja kuivaheinää. Mutta tietenkin hän sitä tämmöstä ihan tuorettakin heinää niille saa antaa. Mutta sitä ei kauhean useasti, että kerran viikossa, koska se voi sekoittaa niiden mahaan, koska pienillä eläimillä on herkkä maha. Joo. Ja tietenkinhän sitä eläintä voi tietenkin, jos te asutte jossakin maalla, niin kuin me asutaan, niin me joskus valjaissa kuljetettiin meidän pihalle ja meillä on vähän iso piha, niin sen takia meillä oli valjaat ja me kuljetettiin sitä. Sitten on ihan näitä on luomukaurahiutaleita. Niitä ei kannata kanskaan paljon. Mun Bestiksellä on täällä käyttäjä kans. Ja sekin luultavastikin antaa näitä luomuhiutaleita tai näitä kaurahiutaleita, mitä ikinä sillä on. Mulla on luomukaurahiutaleita veteen sekoitettuna ja silleen muussattuna. Mutta näitäkään ei kannata antaa kuin ihan vähän vaan. Semmoisen kerran viikossa, koska nää voi kans pistää sen niinku mahan sekaisin. Sitten sille voi antaa myös noita auringonkukasiemeniä, mutta niitä myös auringonkukasiemeniä, auringonkukasiemeniä, juuri niitä. Ja sitten näitä, mä en tiedä mitä nämä on, mutta nämä on tämmösiä, nämä on yhdenlaisia siemeniä, joita ihminenkin voi syödä. Siis kaikkea, mitä mulla tässä nyt on, koska mulla ei ole tässä niitä marsun tai kanin niitä ruokia enää, koska se kuoli niin aikaisin. Elikkä ihan tämmösiä perussiemeniä. Mä en tiedä mitä siemeniä nämä on. Mutta jotakin kuitenkin. Sitten sille voi myös joskus ihan vaan niinku herkuttelupäiväksi. Se noin kerran kuukaudessa, en jaksa laittaa korkkia kiinni. Ihan tällaista hedelmää niinku mysliä, jossa ei ole mitään muuta kuin muroja, näitä kaurahiutaleita ja sitten kuivattuja hedelmiä. Elikkä näitäkin voi antaa ihan siis kerran kuukaudessa, koska tää pistää todella sitten maha sekaisin, jos tätä antaa paljon. Elikkä tällaista. Ja sitten siellä on niitä muroja. Ja sitten näitä kaurahiutaleita. Niin että tällaistakin voi antaa. Mutta tosiaan mä voin sitten joskus näyttää netistä niitä pellettejä ja kuivaheiniä. Ja mitä suosittelen niinku määräksi ja kaikkea tällaista.
Ja ehkä ensi video olisi se mun häkin esittely, koska meillä on vielä se häkki, koska me käytetään nyt sitä meidän koiralle, Pyrylle. Niin. Joo. Ei mitään muuta, että toivottavasti tekin ostatte tällaisia pieneleimiä, että ne on ihan kivoja. No itse asiassa tosi kivoja ja se on mun mielestä tosi epäreilua, koska mä olin 6 enkä osannut hoitaa sitä. Niin nyt mun ei anneta ostaa tänä vuonna niin kuin uutta marsua sen takia, koska mä en hoitanut sitä viimeksi, koska mä olin niin nuori. Mutta pitää etsiä mitä siemeniä nämä on. Ja tehdä lisää videoita, vinkkivideoita, että te saatte lisää niin kuin tietoa, jos aiotte hankkia tai teillä on, mutta olette jostain epävarma. Ja multahan voi kysyä, että mikä niin kuin vaivaa, koska no, meidän Marsu koki vähän kaikenlaista. Elikkä ei muuta ensi videoon. Heippa!